Niin, se on Vespa tässä, morjes. Tota, tänään mielenkiintoinen video, puhutaan kahdesta eri aikalinjasta. Mulla on sellainen fiiliset, mä olisin puhunut jo aikaisemmin, mä otan tämän pois. Tämä on muuten myynnissä sklkauppa.etsy.com. Ei ole muuten vielä, mutta mä otan lähipäivinä tästä kuvat sinne ja otan sinne myyntiin sen. Siellä on toinen koru jo myynnissä, se on siellä jo nimittäin tämä. Tähän tulee mukana semmoinen käsikoru. Nämä on tosiaan mun itse tekemiä. Aitoa kiveä, aitoa metallia ja niin edespäin. Tässä on muun muassa ametisti ja sitten on näitä tähtikiviä, mitkä heijastaa hienosti valossa. Se ei nyt tässä kamerassa näin, mutta siellä on parempi video siellä äskellä kauppa.etsy.comissa linkit. Siinä tulee tosia enemmän noita korojuttuja rakentelen. Lähinnä noita Pendantteja, eli kaulakoru käsikoruja myös. Ja tota mä että noista tulee ainakin noin kaksi ekaa nyt tulee olemaan semmoisia settejä, että se tulee käsikoru mukana. Tohon ää, purpura-, tumma-, sininen-, musta-juttuun, se on avaruuden kosketus nimellä, siihen tulee ametisti käsikoru, se sopii siihen juttuun. Ja sitten tohon toiseen mä laittaa semmoisen e sormuksen mikä sopii siihen mukaan, että siinä on niinku toi. Mutta joo, niistä sitten näkee siellä. Mä sitä hintatasoa vähän mietin tässä vielä. Se on nyt 69 euroa, on toi eka siellä. Toi toinen tulee olemaan apat sama hintaa. Voi mä lasken ehkä tuota toisen hintaa, en tiedä. Tota, jos se nyt menee nopeasti. No, noi on unikkeja, niitä on vain yksi kappale tosiaan, ja, ja tota, ne menee sitten varmaan aika nopeasti, niin tota, toi 69 on varmaan aika hyvä hinta niillä. Mutta joo, niistä kahdesta aikalinjasta piti tehdä video, että niinku kaksi, kun porukka puhuu, että kaksi aikalinjaa yhdistyy ja kaksi aikalinjaa erkanee ja niin edespäin, niin mä haluan kertoa tähän vähän oman näkemykseni aiheesta. Jyrki Pykäri on muun muassa puhunut kahdesta aikalinjasta, Elisabeth April on puhunut, aika moni muukin on puhunut. Ja itse asiassa mä, mullahan tuli tämä tieto jo, olikohan vuonna 2015 tai jotain, 2017, Mä tein silloin yhden videon, nimittäin sellainen vähän niin kuin läpälläkin. Ja mun piti ruveta tekemään semmoisia avaruuskaretti-videoita, niin kuin, että mä vloggaan niin alukset, että voisin niin voisi Skifi-teemotettuja videoita. Ja sitten mä muistan, lisäksi mä sinne jollekin kanavalle sen yhden videon vai en? Vai, tai mulla on nyt parita kolme. Kyllä, mun taitaa olla se video siellä vielä. Joo, se missä oli se parannusjuttu ja muuta. Se oli vähän semmoinen asmr skifiseikkailutyylinen video niin siinä mä kerroin että kaksi kuplaa yhdistyy. Ja tota, niin se oli se homma. Eli kaksi kuplaa yhdistyy. Ja sitten sen jälkeen, tai niillä paikkeilla oli se Mandela-efekti juttu, mikä sitten tulikaan silmi. Mä en tiedä, oliko se sitä ennen vai sen jälkeen, mutta kuitenkin niillä paikkeilla sitä samassa, samassa setessä, niin sit, siitä alkoi tulla aika paljon sitten tietoa Mandela-efektistä. Eli, eli, kaksi, kaksi todellisuutta on yhdistynyt. Ja tota, sitten se on, tietysti meillä on sitten, meillä on niin kuin aikalinjoja, mitä on useita, mutta sitten on niin kuin, me puhutaan nyt kahdesta NS-päälinjasta, eli kahdesta niin kuin todellisuudesta ehkä, mitkä on yhdistyneet, mutta aikalinjathan vaihtuu koko ajan, niin kuin pienempi aikalinjo, mutta jos puhutaan isommista aikalinjoista, kollektiivisista, niin niitä on niin kuin vähemmän. Mutta tota, tai niitäkin on paljon, mutta se on vähän vaikea niin kuin erottelee ajattelee, tämmöisen ihmisen 3 d näkökulmalla meidän käsityksellä ajasta ja niin edespäin. Mutta joo. Eli mitkä nämä kaksi päälinjaa on, mitkä on yhdistynyt ja jotkut sanovat erkaneen. Ja mun näkemys on se, että ne on, ne on, yhdistynyt, ne on alkanut yhdistyä silloin varmaan jo 2012, kun oli tämä äh, alkoi tämä tota, majon kalenterin loppu, silloin alkoi uusi kierros. Niin tota, silloin niin kun ne alkoi yhdistymään ja sitten ne on yhdistynyt tässä ja nyt ne on erkanemassa. Eli se on se, että meillä tuli semmoinen valintapointti, että kumpaa aikalinjaa me mennään. Yksi aikalinja on dystopinen todellisuus, missä ihmiset on täysiä orjia, missä meitä hallitaan ja missä meillä jokaisella on koneet. Mulla on sellainen video siitä vuodesta 3333 vai mikä se oli, 666 vai mikä se oli, kuitenkin joku tämmönen missä oli silleen käytännössä, kun jokainen syntyy, niin sulle operoidaan niin kuin kirurgisesti vr sun Semmoiset systeemit sulle, että sä oot niinku puoliksi Androidi, että sä kaikki mitä sä näet, niin filteroituu niiden kautta. Sä et näe koskaan todellista maailmaa, vaan tulee aina siinä jotain kerroksia. Esimerkiksi sä et koskaan näe ihmisten todellisia hymyjä. Nythän meillä on jo näitä vr ja muita, niin tota, niiden kautta kun katsoo, niin Apple-jutut ja muut, niin sit pystyy tulee erilaisia juttuja tänne. Ja tulee olemaan sellaisia appeja, jos me otetaan tämä käyttöön. Tämä on se pointti, että me ollaan menossa nyt siihen luonnolliseen todellisuuteen, eikä tähän dystopiseen. Mutta koska nämä oli yhdistynyt aikalent että meillä on otettu sieltä ai juttuja tänne. Koska me ollaan luoja jumalia kaikki myös. Ja myös kollektiivista ja tämä maapallo. Me halutaan erilaisia kokemuksia. Ja välissä tulee ääripäiden kautta. Eli ääripäinen luonnollisuus kohtaa ääripäisen konemaailman. Ja sitten ne yhdistyy ja sitten jakautuu eri todellisuuksiin ja molemmat ottaa molemmista vähän jotain. Ja me, me, otetaan sitä konejutusta jotain, mutta se, että missä määristä käytetään muuta, niin se ihmisi tulee olemaan vapaus tässä. Et se ei tule sitä, että me siihen, mitä mulla näytettiin siinä visiounessa, että kaikki elää sellaiset että vauvasta asti kun syntyy, niin sulla on semmoinen juttu tässä. Mitä ei saa pois, kun se on niin kirukris operoitu. Ja sitten Sä et näe koskaan ihmisten luonnollisia hymyjä. Siinä oli sillä tavalla, että aina kun joku hymyilee, niin se, se näyttää tässä 2 prosenttia pienemmät se hymy. Se on se sun piste hyvyysaste, mukaan, että jos sä oot, niin kuin, jos sä oot hyvin niin kuin hyvä orja ja puhut valtiosta paljon hyvää ja muuta tai olet valtiolla töissä siinä, niin sun hymy saattaa olla melkein jopa täysillä. Eli jos sä hymyilet näin niin se, sit se pudottaa vaan sit sen 2 prosenttia. Muut se saattaa pudottaa 50 prosenttia ja niin edespäin. Ainoastaan ne kuninkaat siellä, eli ne, tai siellä on myös sellainen kuningas, mitä aina palvotaan ja muuta, mutta sitä ei ole oikeasti olemassa, eli se on vaan niin kuin mikä on luotu, luotu. se tulee aina saa mainoksissa ja pitää jotain puheita ja muita, mutta se ei ole koskaan fyysisesti niin oikea. Mutta sitten sen alla on niitä NS-kuninkaita, niin ne, ne sit, niillä pystyy olla jopa plus 20 enemmän niiden on niin näkyy, mutta sehän on ihan sairasta. Mutta sitten samaan aikaan, että et ne laitteet ohjaa sun tunteita ja ajatuksia. Jos sä ajattelet, että tässä on nyt jotain väärää, että miksi valtio hallitsee, niin sä saat vitumoisia kivun kipu, kokemuksia. Sä opit jo lapsesta, vauvasta asti, tai lapsesta asti, että ei saa ajatella valtiosta pahaa, koska muuten tulee todella pahoja kipukokemuksia. Niin heti kun ajatuksia on menossa siihen suuntaan, niin suomalti ajatukset korjaa niitä pois. Eli ketä ei pysty ajatuksissa mene siihen, että ne haastaisi, niin se on se pahin se juttu. Semmoinen täydellinen VR todellisuus. Ja sitten se on silleen, että kaikki näyttää niin kuin todella mukavalta, kivalta silleen, tavalla, että tavalla, on, niinku, on, näitä neovaloja muita ympärillä ja on niinku tällä. Mutta sitten jos saattaa pistäisit sen niinku nollatasolle, että ohjelmisto pois, säätö pois, kaikki pois päältä, ja sä näkisit vaan se lasi läpi, niin näkisit, että sä asut periaatteessa slummissa, kaikki on likasta, missä ei ole siivottu mitään, on pelkkää hiekkaa ja muuta ja ympärinsä ja muuta. Mutta koska kaikilla on se todellisuus päällä, että kaikki on hienon näköistä, niin ei tarvitse siivota, se on ihan sairasta se, se on sellainen illuusio, porukka ei ole Ja sitten mitä korkeammalla arvosteko saa, sitä hienompi se illuusio on tavallaan sitten, ja sitten siinä on kaikkia sairasta. Mutta joo, esimerkiksi siellä on että mua niinku poliisi tulee, että voisitko tulla, voisitko tulla tänne kyytiin, että nyt on tämmöinen ongelma tässä, että sua tulepa tänne ja todella niinku ystävällisesti. Sitten mä että kytke kaikki tunnesäädöt pois, kytke kaikki ilosyösäädöt pois, niin se on periaatteessa vähän mua kädestä että siinä pakottaa mut sinne autoon. se on niin kuin, että siinä iluisessa vaan, että oho, nyt mennään tänne, mennäänpä, mennäänpä, kiltisti tänne, vaikka se ei olekaan semmoista, niinku, näkyy joku tämmöinen fraktaali, mikä vähän liikkuu siinä, että se on kuitenkin miksi mä, miksi mä liikun tänne eteenpäin? Poliisi vaan pyytää, mutta tämä vaan tuntuu, että mutta se oikeus, että se vaan niinku, se oikeasti vaan puttaa sua ja työntää ja pakottaa sen auton. Mut joo, eli toi olisi se, toi on se yksi dystopinen linja, mihin on niinku, mihin on sitten osa porukasta mennyt. Mutta uh, tässä tosiaan mun mielestä, mun näkökulmasta tosiaan jakautuu nämä aikalinjat, että me ollaan nyt, ollaan siinä positiivisessa valoaikalinjassa, ja sen yksi isompia merkkejä, missä aikalinja tunnistaa, että me ollaan positiivisessa valon aikalinjassa, mikä on luonnollisuuden aikalinja, mihin ollaan otettu sitten kyllä mukaan ja otetaan näitä konejuttuja, ne tulee olla vapaaehtoisia vaihtoehtoja ja tämmöisiä, ei koskaan tule olla semmoisia vaihtoehtoja meillä. Se vielä on aika. Mutta se mistä, suurin merkki, missä näkee, että me ollaan siinä positiivisessa todellisuudessa, on Elisabeth kuningattaren kuolema. Sehän oli tämmöinen sanan komitean johtaja, joka oli siellä pyramidin ja öljymä, ölmö, tota, ykkösiä, tai ykkönen, jos, ei lasketa, jos lasketaan ihmiset. Mutta no kuitenkin, jos sitä ihmiseksi haluaa laskea, en tiedä, mutta niissä on niitä tykeenä ja muita, mutta joo, niin, tota, se oli se ykkönen. Ja se mutta sitä ennen oli poistunut myös se punainen, punainen tota, miksi tämä nyt, kerrottiin, punainen reptiliaani, vai miksi tämä nyt kutsuttiin, periaatteessa niin kuin satanus käytännössä itse oli poistunut, eli sehän on nähty aina punaisemmin niin sarvet ja muuta, niin se, se oli, sehän elää kato tuhansia vuosia, mutta sekään ei ole kuolematon. Eli puhutaan kuitenkin tämmöistä fyysistä olennoista, mitkä on osittain henkimaailman ja kanssa toiminnassa, ja, ja tota, on johtanut näitä juttuja, mutta näkää ei ole ikuisia. Sehän poistui jo tuossa oli 2018, mitä se oli, kuitenkin. Niin sen jälkeen on pikkuillä se korttitalo on kaatunut, koska silloin aikaisemmin se, kaikki, tiiäksä, nämä psykologiset operaatiot ja jutut ja muut, VTC ja muut, ne todella hyvin, koska siellä oli se semmoinen hallinta, mikä oli, oli todella hyvin niin kuin suunniteltu, mutta sitten kun se suurin pykälä lähti, niin sitten pikkuhiljaa se porukka rupeaa sekoilemaan enemmän ja tekee enemmän, ylittää rajoja ja muuta. Ne ei toimi enää niiden sääntöjen mukaan, niin sitten ne paljastaa itsensä samalla, mitä tässä on tapahtunut. Ja os osittain tarkoituksella paljastettuja juttuja, niin kuin Joe Biden, niin sehän on niin kuin, kansa näkee siinä, että kuin huono pressa voi olla, jos niin kuin, ja miettiä sitä, että äänestikö porukkaista oikeasti vai ei. No, kuitenkin joo. Ja tota... Niin, sitten tässä on tässä on aika haipakkaan aika. Mitä tässä nyt oli? Kuoliko Soros jo? Mä en muista. Eikö tässä joku tämmöinen kuollut? Sitten, sitten, vielä kaikille nyt ilmoitti, ilmoitti tämä Uh, kuningas Charles ilmoitti, että hänellä on syöpä, että hän siirtyy sivuun. Eli tässäkin on niin kuin selvästi hän on siirretty sivuun nyt ja on ilmoitettu nyt syyksi tämä syöpä. Eli tässä, hän ei tässä energiassa pysty enää johtamaan. Se on se homma. Eli me, me ollaan hyvin positiivisessa jutussa, mutta siihen kuuluu myös tietynlaiset negatiiviset oireet, että pitää käydä näitä omia traumoja läpi, pitää käydä sielun pimeätä yötä läpi ja niin edespäin. Mä tämän, säätän samalla, pientä ADHDta. Niin tota, sellaista. Eli, eli me mennään niin positiiviseen suuntaan tässä ja ollaan siinä positiivisessa aikalinjassa. Me, me itse haluamme siitä sitten luoda, niin se me sitten luomme yhdessä, mutta se on niin kuin luonnollisen aikalinja. Tullaan palantua enemmän semmoisiin, Esimerkiksi raha tulee poistumaan jossain vaiheessa. Että raha on osittain sitä ai epäluonnollisuus että sitä me ei tarvita. Okei, joo, mitä mitään. Mene oikein tuolla. Niin me mennään siihen holistiseen maailmaan, mistä mä oon puhunut videolla. Ja oon puhunut varmaan sieltä 2012 vuodesta asti niin kuin resurssipohjaisesta taloudesta ja mikä on se juttu, mihin me tullaan menemään. Ja hienosti on sitten etenään ja ei nää niin ja sorokset ja muut ole enää kauan niin johdossa. Et ne on osittain vielä niissä, on osittain tämmöisiä pikkuleikkiseuroja, joilla on sitten mediaosakkeita ja omistaa mediaa ja niin edespäin, mutta Eli sieltä ei vielä saa niinku oikea tietoa, mutta tämä diskosurrekin on edistynyt todella hyvin ja ne on joutunut olemaan siinä mukana nyt ne. Koska ne tietää, että se muuten hoidetaan ilman niitä, niin ne joutuu jo sitä narratiivia jonkun verran haltuun. Eli on myönnetty, että on, on niinku alas ammuttuja aluksia tai tippuret aluksia, missä on biologista elämää. Se on myönnetty jo USA on kongressissa. Nyt on tullut joku uusi video, nyt, missä on, tai vanha video, mikä on otettu uudestaan elmiin, missä näkyy missä on myönnetty, että olikaa 70-luvulla, niin UFO ampui yhden tämmöisen ohjuksen tai raketin alas. Eli ilmeisesti ydinohjuksen vai mitä näitä on, tota, jonkinlaisen tämmöisen ohjuksen, niin siinä näkyy se. Niitä on, niin kuin, on jonkin verran tosiaan on deaktivoitua, mutta suoraan alas ilmasta ja on niitä ydinsiiloja sammutettu ja muuta. Uh, niin nyt on toikin tuommoinen myönnetty taas, että nois mennään koko ajan eteenpäin, että... mutta sitten äh porukka nyt sille, että ne ottaa sitä, että koska ne myönnetään ja muuta, ja sitten, onko, nyt, onko, sitä, ne ei ymmärrä sitä, että on, aina on ollut, ja sitten ruvetaanko puhua niistä kulttuureista, mitä on, niin kuin. Et se on se juttu. Että on pelejärilaiset, on arturuslaiset, on, on noita zettoja orionlaisia, on, on niin kuin monia, monia eri lajeja, että niin kuin, olisi, olisi, ehkä aika lähteä siihen, että keskustella meidän sukulaisista ja että missä ne menee niin kuin avaruussukulaisista. Millainen kulttuuri Niilo on? Koska se tulee eheyttää todella paljon meidän maapallon kulttuuria, se että me ruvetaan käymään sitten vaihtokauppaa eri lajien kanssa. Ja sitten meidän, meidän niin elinikä mahdollisesti tulee pitemään ja meidän, niin edespäin, meidän terveys tulee parantumaan. Meidän henkisyyteen tulee uusi näkökulmia, uusi puolia tietysti myös, koska me ymmärtää, että me ei olla yksin. Ja oliko sitten, jos Jumala loi maapallon niin, tai maan, niin loiko se jotain muuta? Ja mikä se Jumala sitten on. Onko, puhu... tarkoitammeko tarkoitamme Jumalalla luojaa? Jos tarkoitamme luojaa, mikä luo jotain, niin niitä on paljon. Me ollaan itse myös luoja. Mutta esimerkiksi maapallon on voinut luoda joku isompi entiteetti, mikä ei ole se suurin kaikkeus. Koska kaikkeus se on se suurin. Se on se, se on se, Jumala on se kaikki. Mitä kaikki ollaan osasta Jumalkipinään. Jumala on se kaikkeus, eli se on Ihan kaikki mitä voi olla, se on ajan ulkopuolella ja se, ajan sisällä, se on materiaalisuuden sisällä ja ulkopuolella, se on joka puolella, se on, niinku, se on jokaisessa solussa, se on jokaisessa henkäyksessä, se on, se on kaikki. Se on jokainen tähti, se on jokainen musta aukko, se on jokainen, se on ihan kaikki, se on astraali, se on, se on henkimaailma, se on kaikki. Mutta sitten näitä luoja on enemmän, ja sitten on ihmislajin luojia on ihmislajin muokkaajia. Että tämäkin laji, mitä me ollaan, niin me ei välttämättä olla sitä alkuperäistä lajia. tietenkään olla on homo sapiens sapiens, mikä me ollaan ilmeisesti, ja on homo sapiens, sitten oli neandetralainen, sitten siinä on paljon muitakin, mitä on ollut, mitä meille edes kerrota. On ollut monia kehittyneitä kulttuureita, mitkä on lähtenyt jo tonne, tai tonne, osa on mennyt, niin kuin maanalaisia kaupunkeja ja kulttuureita. Me ei olla ensimmäinen laji, missä tulee galaktinen tällä planeetalla. Myös näitä aaltoja on ollut useampia mun käsitykseni mukaan. Esimerkiksi Maijat ja Inkat, miksi niiden korkeakulttuuri hävisi, ne lähti tuun täältä, osa lähti maanalle, osa lähti avaruuteen. Maijat ja Inkat itse asiassa, niin ne, ne ei ole niin tämän, tämän, planeetan natiiveja eikä mekään kyllä olla, mutta ne on tota, Pleiadin on se Maija, muistaakseni sen, sen yhden planeetan nimi, vai tähden nimi. Kuitenkin, niin siellä on tota, oh, Inko ja Majoja. Sitten oli muuten tuolla Gaiassa oli hyvä video, toi Cosmic Agencyn Gosian tekevä video. Sillähän oli se, hän teki Gaiaa jossain vaiheessa myös settiä, niin Gaia, just julkaisi sitten semmoisen ilmaisen videon tuonne YouTubeen myös. Tota, niin siinä oli aika hyvin käyty niitä erilaisia. Niin toi, on, toi onkin toi kyllä mielenkiintoista. Ja sitten, no tässä on Jelenä Danaanin kirjassa, niin, niin oliko tässä 110 lajia vai mitä tässä oli? Joo, 110 eri, eri lajia kuvattuna ja sitten lyhyesti kerrottuna mistä päin ja mitä näyttää niin edespäin. Ja todella paljon kiinnostaa, harmi kun tässä ei ole, tässä on vaan muutamista niin playadeista on näytetty ne tähdet ja no, tässäkin on tähtikartta, no toivottavasti, toi kamera ei nyt taaskaan toi kohden ainoa face, niin. Mutta tässä on niinku. Centurion Systems ja niin edespäin, niin muutamista lajeista on tolleen, että tiedät okei, okay, että millä planeetalla asuu missäkin, mutta aika vähän niin kuin noista, että olisi kiva noista kaikista tietää, että missä sijaitsee ja muuta, mutta täällä on ihan niin kuin, mielenkiintoista näköistä porukkaa ja aika mielenkiintoista, koska, okei, okay, okei, okay, joo, koska siellä mun kuvakirjaa, niin mä huomasin, että tämä olento tässä, niin muistuttaa aika paljon semmoista, mitä mä kuvakirjassa, on yksi olento. mielenkiintoista, koska siihen on tullut niitä... Ja sehän on semmoinen se kuvakirjajutska, että se on niinku tavallaan kanavoitu jutska. Se on niinku tavallaan skifiä kyllä. Tai miten se haluukaan luokitella. Aa, mutta mä en sano, että se on niinku... ketään muu ei olisi tavallisesti kertonut, että mä en voi sanoa, että se olisi niinku... sataprosenttisesti niinku meille materialisoitunutta todellisuutta, että niitä olisi nähty tai jotain. Mutta Kaikkeudessahan on kaikki mahdollista, ja joka tarkoittaa, että jossain todellisuudessa, kun puhutaan rinnakkaistodellisuudesta ja universumin ja kaikkien olemuksesta, niin kaikki on olemassa. Joten jos pystyy kuvittelemaan, vaikka Violetin kukkasemmistit kasvaa juuret niinku niistä lehdistä, niin semmoinen on jossain todellisuudessa olemassa. Joten periaatteessa voisi keksiä mitä tahansa ja heittää päästä, että okei, okei, tähän tämä on sitten todellista. Mä en niin kuin siinä väitä, että se on näin, vaan se on niin kuin näin, mitä se on. Siis se on niin kuin kuvakirja, missä on olentoja, missä kertoo niistä, miten niiden evoluutio on mennyt, miten ne liittyy toisensa, millainen kehitys, mistä ne on ja muuta, mutta se jätetään vähän myös osittain asioita auki siinä. Eli se on semmoinen... No, mä voisin ehkä yhden kuvan tähän näyttää teille. Mä, mä näytin niitä, mulla oli se video siitä, mutta... Mä oon nyt kehitellyt eteenpäin hommaa aika, aika kivastikin. Nimittäin mä oon. Nehän oli aika hienon näky, mitä oli siinä viime. Siinä videolla, missä mä kerroin sinne kuvakirjasta. Mutta. Täällä on vielä tota. Tekemään näyttäisin teille tää. Osaan tietysti nämä on kesken vieläkin, mutta. Mutta nytkin tässä on niinku tasoilla menty eteenpäin, sanotaan näin. Laadussa ollaan, ollaan menty, menty niin silleen, että mitä mä nyt sanoisin, siis high quality, eli näistä tulee sitten varmaan jotain tauluja myös, eli mä teen kuvakirja, missä on niin kuin monta juttua, sitten uh, joistain tai kaikista, ainakin osasta, niin tulee sitten erikseen tauluja tai jotain muita painotettuja juttuja ja kaikkea mitä keksii. Ehkä no, osasta voi heittää johonkin ö, vaatteisiin myös, paitoihin jotain ehkä en tiedä. Mutta tota, Joo, se katas sitten. Tuossa on yksi tämmöinen offering. Eli kun tähän liittyy näihin kuviin, liittyy tarina aina. Ja siinä kuvakirjassa tulee olemaan sitten näitä kuvia, ja sitten siinä on kerrottu, että mitä niin kuin tapahtuu, ja mitä nämä lajit on, ja niin edespäin. Ää, tässä on kaksi lajia kohtaa. Tämä on niin kuin yksi tota, ihmislajin sukua olevia, kun on ja muut, mitkä näyttää ihmisiltä. Ja sitten tämä on, nämä on no johtuu, miten kauas mennään historiassa, mikä on suku ja mikä ei, mutta kuitenkin tässä on kaksi eri lajia. Tämä on niin kuin aika lähellä ihmistä, pelejäläiset ja muut, niin edespäin, niin tämmöinen offeringi tässä tarjotti heille semmoista teknologiaa, millä pystyy näkemään ja olemaan yhteydessä eri lajeihin, ja se nyt näyttää tämmöiseltä kristallipallolta, mutta tämän kautta pystyy olemaan yhteydessä eri lajeihin. Ja tota, tälleen. Tässä nyt näkyy tätä planeettaa, ja se on tuommoinen lihaksikas tyyppi tuolla taustalla, ja mun täytyy nyt kirjoittaa se osa, vaiheessa, miten tämä liittyy tähän keissiin. Mutta hän on ilmeisesti jonkinlainen suojelija tässä, että näitä ikkunoita on sitten täällä ympärinsä. Ja siellä näkyy aina jokaisessa ikkunassa näkyy yksi tämmöinen. Hän on nä näiden bodyguardeja, uh, mitkä niin kuin, tätä kokousta. Eli se on se homma. Ja tota... No, tää nyt meni näköjään tähän kuvakirjoittaa, Mä voin nyt näyttää jotain vielä, otas mä... Katon, ettei mulla plärähä tuohon semmosia, mitä te ette vielä saa nähdä. Niin mun pitää tästä otas... täällä on. Sitten on ihan tämmöistä, missä kuvataan näitä avaruus... avaruusteemahan tässä on, niin tota... Tämähän on tietysti todella kaunis tämmöinen näkyvättä laatu on aika hyvä, vaikka zooma, pysyy silti hyvänä. Sitten on 4K, mutta tota... Joo, eli tämmöistä varusteemaa. Onkin sitten jotain tarinaa, että miksi miksi tuommoinen, tota, onko se ehkä jossain Secret Base programissa tuommoinen. sitten, tota, no tämä on vielä kesken, mutta aika, aika, aika lailla kesken, mutta näytetään vielä tämä nyt tässä. Eli tämmöinen, tässä kuvataan yhden lajin niin kuin energiasysteemiä. Että tässähän niin kuin ulkoisesti hataa ihmisen näköinen, mutta sit kun mennään sisä, ja muuhun, niin ihan erilainen tämä energiajärjestelmä. Ja siihen liittyy tietyt jutut. Niin tota, siitä sitten kerrotaan enemmän. Eli miten, miten, on näitä ihmisen kaltaisia lajeja, mitkä on evoluutiossa sitten kehittynyt niin kuin eri tavalla, sitä tavalla, että ulkoisesti ei huomaa, että on eri, mutta sisältä huomaa. tuossa on yksi sitä esimerkki. Sitten niitä, mitä mä näytin viimeksi, tota niin Minkä mä nyt näyttäisin tuossa teillä, olisiko se tuo vaikka. Tätä nyt se Joo, tässäkin mä oon vähän tota. Mä en oikein tykkää, kun tässä, no tässä on kaksi eri versioa. Toinen on niinku, kun tää on tämmönen overhyperrealistinen, over mä en ihan tykkää tästä. No mä näytän silti, Eli mun mielestä tämä menee vähän, sit kun on liian överhyperrealistinen, niin se ei näytä niin realistiselta. Tässä kyllä nämä silmät on selkeästi nyt paremmat kuin muistaakseni silloin, kun oli siinä aikaisemmassa kuvassa, ne oli ne, ei niin ollut kunnolla, mutta se oli muutenkin morfautumassa, niin, niin tota, mutta mä haluaisin, että ne silmät näyttää silmiltä. Ja kuten näkyy, nuo tekstit on nyt vähän niin kuin paremmin, mutta noin kuten silti vaihtuu. Sitten kun tässä on, sit tässä, tämä ei ole niin hyperrealistinen, näkö tässä sitten on mutta tavallaan toinen parempi Mutta tässä, tässä on vähän puka, pukausta silmissä, mutta ne on silti vähän niin kuin paremmat kuin siinä ekassa oli, mutta siis näissä kaissa on nämä, mutta tässä on tietysti vielä parempi sitten. Eiku, mitäs tää meni? No kuitenkin joo. Sitten on tää... Tääkin on nyt sitten niin kuin 4K... 4Kossa, että tässä on... Paljon on lisätty yksityiskohtia, kuten näkyy, niin täällä on... Tää näkyy näitä, sitten on juuri, juuri juttua. Niin ja AIN, kanssa teen näitä, että käytän AITA apuna. Mulla on tällä hetkellä kaksi eri AI-ohjelmaa. Ja sitten jossain vaiheessa mä vedän nämä myös fotariin ja esimerkiksi sisällön tekstejä näihin ja lisään yksityiskohtia poistan jotain. Että... Äh, Mutta AIlle mä kerron, mitä siinä pitää siinä kuvassa näkyä ja sitten välissä tulee vähän sille kanavoituna. Mä vähän fraktalisoin sitä todellisuutta niin sanotusti. Eli... Ja sitten välillä mä saatan AIlle antaa esimerkiksi jonkun kuvan, mikä mä itse olen te tehnyt, tai vaikka tämmöisen, mikä tämä tämäkin on nyt tavalla valmis, niin mä voin tän antaa aille ja sanoa siinä, että kaupunki ja sitten, että tämän tyylistä, mutta kaupunki. Ja sitten pistää siihen vaikka 9 prosenttia tämän tyylinen, niin sitten tulee about sama. Tai sitten mä voin laittaa, että 20 prosenttia tämän tyylinen ja, 80 prosenttia sitä, sitä kaupunkityyliä. Niin sitten siitä tulee jotain jänskää. Eli mä voin sitten myös näitä kuvia käyttää siihen ain mielikuvitukseen, mitä mä oon jo tässä niinku ja sit mä en tiedä, että mä sit K-18 vai, vai tota en. Että täällä on niinku, mun pervoa mieltä kiinnostaa hirveästi tämmöiset niinku ä, alastomat avaruustytöt myös kyllä, avaruusnaiset alastomat. Niin tota, ja se on hyvin taiteellista, naiske, naisen keho tai avaruusolentojen keho, alaston keho on todella kaunis myös. Ja Siis en mä, mä mitä porno tekemässä, mutta semmoista aika niin sensuaalia ja muuta, mutta mä en tiedä, sitten ehkä se tulee johonkin eri kuvakirjaan sitten, ne jutut sitten, mutta semmoistakin on kyllä olemassa. Niin tota, tossa oli noin, ja joo, mä en tiedä, kyllä varmaan joskus on, on aikaisemmin jutellut sitten, että aikaliiat yhdistyy ja, ja erkanee, että nyt ne erkanee, mutta mä katsoin, että mä nyt tässä kaikki, niin Mandela-efekti liittyy siihen, että kun me ollaan otettu sieltä siellä toisessa torjassa, oli eri tavalla edespäin, tai niin kun ne on yhdistynyt, niin sieltä on tullut vähän juttuja tänne edespäin. Niin mm. ja sitten tämä esimerkiksi hirveästihän Meta on koittanut, niin kun, eli Facebookin, tämä Facebook-firma, niin Meta niin on koittanut äh, kuluttaa, siis kuluttanut miljardeja noihin vr juttuihin ja muiden tuomiseen, ja se on aika floppi, Nämä tulee itse asiassa ja itse asiassa tulee myymään pois nämä firmat ja tämä niin kuin, tulee vaihtumaan omistus ja Zuckerberg ei ole enää kauas siellä muutenkin. Nyt se on tota, syytettynä siitä, että se on hyväksynyt, että Instagramissa on näkynyt niin kuin, lapoa ja sitten siinä on ollut varoitus, että, että, tämä on lapua, haluatko nähdä tämän, klikkaa tästä. Et, niin kuin, aika mielenkiintoista, tulee varoitus, mutta sä voit silti niin kuin, nähdä, sä voit silti katsoa sitä, mikä on aika sairasta, koska yleensä ne niin kuin, jos sä laitat vaikka Facebookiin jonkun, vaikka sattuu Trumpista joku juttu, niin sit se poistetaan ja sensuroidaan, se näkyvyys vähennetään, mutta koskaan ei tule mahdollista nähdä sitä. Ei tule mahdollisuutta nähdä, mutta kun on laposta kyse, niin kyllä on aika sairas, sairas meininki, niin, niin tota, se on nyt sakkeperon siinä sy, syytteessä siitä. Se on käynyt Amerikan kongressissa nyt, nän, siellä niin on ollut se haastattelutunti siitä ja on niin käyty sitä läpi. Mutta se ei tule kauan olemaan, ja nämä VR-jutut ja nämä tulee niinku täysin floppaamaan. Ne tulee jossain muodossa pienimuotoisesti ole olemassa varmasti, mutta niistä ei tule mitään isoa boomia. Niitä on aivan liian kallis tuottaa ensinnäkin. No toi, <laughs> ne on aivan naurettavia. Siis toi, toi tota... Applen, Applen laita, mitä se maksoi, oli 25 tonnia vai 3 tonnia, mitä se on kuitenkin aivan, aivan määrä summa, siihen, että sä saat sellaisen laitteen, mikä on täysin keskeneräinen ja kriipin näköinen, kun sä kävelet tuolla sillä... Ja sä, porukka vaan nauraa sulle, että mikä, mikä niinku, nyt on kriipiä ja että et mennään kauas. Et niinku, ei, ei toi toimimaan ja sitten se tota, ei mistä halua semmoista. Tulee jonkinlainen erilainen systeemi oleen luultavasti ja nois noista voidaan saada inspiraatio, mutta tuollaisenaan ei niinku... Ja se on muutenkin aika in invasiivista teknologiaa, että se on niinku, sulla on hirveä määrä niin säteily sun naamailessa. ja sun silmät, silmät on niinku näkee tuolla sentin vähän. Niin ei, ei kauan tarvitse käyttää tuollaista, missä tulee tota sinistä säteilyä suoraan kirkkaasti sun silmiin, sentin päästä tai pari sentin päästä, niin että sun näkö heikentyy. Ja eikä sitä pysty käyttämään, kun joku puoli tuntia tulee paha olo, koska se on se juttu just siinä, että keho, se ei ole se ei ole luonnollista keholle, niin tuommoiset ei tule tuollaisenaan niin menestymään. Siinä pitää olla joku luonnollisuusaspekti mukana, että se tulee toimimaan. Tai niin kuin joku tämmöinen, en tiedä, ehkä jossain huvipuistossa tulee olla tämmöistä. Tämä on niin kuin mun näkökulma asiasta. Mä en tietysti sataprosenttisesti tiedä mitään niin kuin näistä, että enhän mä näe tulevaisuuteen tai muuta, mutta mä fiilistelen näitä asioita, että mä näen kokonaisuuksia eri tavalla ja uh, tai näen kokonaisuuksia sillä tavalla, miten mä näen, ja, ja tota, yhdistelen myös juttuja, mitä muut on nähnyt, ja se, että mitä mun itio sanoi, niin tämä oli se, se, siitä, ja tota, että kyllä mä uskon, että hyvään suuntaan mennään, että mielenkiintoisia nyt nämä, kun Stubista tuli Bressa, niin tota, se oli kahdesta huonosta huonompi vaihtoehto, ja nyt niin kuin, piti olla just näin, että piti tulla se paiden tänne Suomeenkin sitten, että varmasti tulee nyt paljon, että toi, toi joku puumotti juttu, niin se on ihan pientä vielä tässä vaiheessa. Että tyyppi ei, tai ei ole yhtään, mitä puu, niin kuin puut maksaa. Ää, en tiennyt minäkään. Mutta olisin, olisin veikannut kyllä lähemmäs, että niinku viisi mottia, 22 euroa. Mä olisin veikannut 22 euroa yksi motti. Se olisi ollut vähänpä satasen, mutta ne taitaa olla jotain 400-500, mitä maksaa. Että ei ole halpaa touhua. Mutta se, että niinku, että, että pressahan on... Että mä oon niin on tämmöinen perusmaalikko, en ole käyttänyt, on heittänyt puita joskus takkaa jossain ja niin edespäin, mutta en ole miettinyt, että hinta aina koskaan ostanut niitä. Ja, ja, munhan ei tarvitse tietää sitä, mutta tulisi, että pitäisi tietää että tässä vaiheessa, kun öljyhinnat on noussut ja kaikki tämmöiset näin, että miten niin kuin normaali kansalaisella menee. Mutta ei. Ei presidentin tarvitse tietää sitä, miten köyhillä menee, vaan se, että onko Armanin puvun, puku nyt alan, alennuksessa tuolla, se riittää. Kunhan kravatti, niin kyllä te tiedätte. Joo joo, no niin. Tota, tää oli tämmönen video. Nähdään tulevilla videoilla. Ja sitten hei, noita koruja sitten nopeammat vie sitten hitaat. Eli, eli tota, näitä on sitten tosiaan vain yksi kappale, yksi kappale. per henkilö. Ja käykää tsiikaa siellä. Siellä on parempi video, missä tässä nyt tällä videolla ei, ei todellakaan pääse oikeuksiinsa tää niin hyvin. Ja tosiaan on, pystyy suoraan sujattaa kaulaa ja pois. Eli to, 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 läpimitta tai mikä se on, on 70 senttiä ja tota, niin edespäin. Toi toinen on saman kokoinen, se toinen tulee myös sitten kohta myytiin sinne. Joten käykää tsiikaamassa siellä. Jos toi kiinnostaa, niin sen pystyy nyt sieltä ostamaan. Ja teetä löytyy tietysti, teetä löytyy ja kanavointiopaskin on siellä. Sitä nyt taas on tullut ihmiset ostanut ja nyt taisi mennä yksi teekin tänään taas kaupaksi. Kiitos kaikille, jotka on, on tukee ja tällä tavalla. Ja Kiitos lahjoituksista, joita on tullut, taas on tullut ja niin edespäin. Ja ne auttaa myös tota, kuvakirjan tekemiseen noin rahat, koska ja tota, Suomen Galaktisen toimintaan. Eli to, to, ta, nyt muun muassa tuohon AI-ohjelmaan, niin tota, pistin siihen, oli se nyt 10, 10, 10, siihen meni, ja se paljon maksanut. Kymppi vai kaksikymppiä, en muista. Taisi mennä kymppi. Mutta sitten ensi kuussa varmaan menee taas kymppi siihen, niin edespäin, että siinä oli tietty mennä kredittejä, koska mä otin nyt toisen aiheena käyttöön, missä oli parempi toi systeemi. Mä vähän yhdistän ja tutkailen vähän, että mikä olisi niin kuin paras, mil pystyy tekemään. Ja sitten tota, jossain vaiheessa ne niin rupeaa leikkiä kanssa, tai sitten mulla on tämmöinen yksi toinen ohjelma, mikä on niin kuin potarin tyylinen. Fireworks, niin sen, sen, kanssa varmaan rupean tekemään. Ja tota, sillä kuvakirjalla ei nyt mitään kiirettä ole, että se tulee sitten, kun se tulee. Ja mä tykkään, mä oon vähän tämmöinen ADHD, että mä teen välillä tota ja tätä, sitten mä teen tota ja tätä. Ja väliset projektit jää keskenkin, että saa nähdä, mitä tästä tulee. Mutta sitten on näitä muitakin projekteja, mitä mulla tässä on, on tota, meneillään, mistä en ole kertonut enkä, enkä vielä kerrokaan, mutta omia, omia projekteja. tälle. Tällä Nähdään tulevilla videoilla. Nauttikaa elämästä. Summariksi, ja Suomen Galaktisen liitto osaa jäseneksi. Siellä on tosiaan neljä jäsenlehteä jo löytyy. Eli jäsenenä saa neljä jäsenlehteä heti e-lehtenä ja sitten viides tulee tämän vuoden lopussa. Summariksi. Ja te, ketkä olette liittyneet vähän lähiaikoina jäseniksi, niin tota, nyt on sitten jäsenkorjat taas postitettu, niin pitäisi saapua tässä lähipäivänä.